Terve. Pitääpä torstaihin. Toivoa täynnä. Toivottaa Sanna se täällä, Tupe Sanna se täällä Kuopiosta. Tupe Sanna 3774 nyt tilille vaan tulee tämäkin sortti. Näin on. Voin ihan hyvin. Henkisesti ihan ok, vaikka ketuttaa, että ei ole kotia, mutta silti olen hengissä. Se riittäköön nyt toistaiseksi niin kauan, kun henki on mennyt, niin kauan asiat on ok, on hyvin. Vaikka välillä pottuu ottaa, välillä ketuttaa, että kodit on ämmänä. Toivottavasti jostakin suunnasta Kuopio saisi vähän tähän apua. Toivoisin parasta, kun me tässä hengissä, kun me ollaan. Se polskitaan pääasia. Siinä mielessä positiivinen mä. Kiitos.